Kuinka minä sain kokea tämän ihmeellisen tapahtumasarjan? Kerron teille siitä. Mutta tähän todistukseni alkuun psalmista 40 muutamia ensimmäisiä jakeluja. Hartaasti minä odotin Herraa, niin kuin mä odotinkin. Mä seikkailin 46 vuotta ja etsin jotain tänne sisimpään, jota minä en löytänyt. Rauhaa ei löytynyt muuta kuin rauhattomuus vaan kasvoi. Jopa se oli niin vaikeaa, ettei tahtonut ilmaan saada, alkoi olemaan jo puolittain hengitysvaikeuksia. Hartaasti minä siis odotin Herraa ja hän kumartui minun puoleeni ja kuuli minun huutoni. Ja hän nosti minut ylös sieltä turmion kuopasta, lokaisesta liejusta ja asetti minun jalkani kalliolle. Hän vahvisti minun askeleeni. Hän antoi minun suuhuni uuden virren. Kiitos laulun Jumalallemme. Sen näkevät monet ja pelkäävät ja turvaavat Herraa. Autua se mies, joka panee turvansa Herraan, eikä käynyt ylpeiden puoleen, eikä niiden, jotka valheeseen eksyvät. Herra minun Jumalani, suuret ovat sinun ihmettekosi ja sinun aivoituksesi meitä kohtaan. Ei ole ketään sinun vertaistasi, niitä mä tahdon julistaa, niistä puhua. Niiden paljous on suurempi kuin luetella taidan. Ja kuulkaa, mä olen saanut kokea niitä Jumalan ihmettekoja. Ja minun uskoni on vahvistunut siitä ja sinun uskosi vahvistuu siitä. 46 vuotta. Mummo oli rukoillut varmasti meidän lasten puolesta ja niin kuin äitikin opetti meille iltarukoukset. Mutta tulemme vuoteen 90-91 vuoden vaihe. Mulla on Tikkurilassa halpa halli. Jumala lähettää sinne lopultakin pelastajan välikäden. Puolitutun torikauppia, joka pyytää vaimoani ja minua kylään. Vaimoni tietää, että tämä on uskovainen mies, minä en tiedä. Vaimo sanoi, että hän ei ainakaan lähde, sehän on uskovainen mies. Minä sanoin vaimolle, mitä silloin väliä oli uskovainen tai ulkomaalainen, voidaanhan me kylään mennä. Vaimo meni kotiin ja minä lähdin Tikkurilasta ajelmaan Helsinkiin päin ja samassa muistin, että sehän Heikki pyysi kylään. Menenkö vai enkö mene? No päätin, että minä menen ainakin käymään siellä, koska tiesin, missä se oli se entinen köyhien stokka ja ruskeisuun TP ja sille oli rakennettu uusia taloja, niin ei tarvinnut suunnistaa, kun se oli erittäin tuttu alue. Kun mä päätin, että mä menen sinne, niin sitten alkoi tapahtua ihmeellisiä asioita. Mitä sinä sinne menet? Siellä voi tapahtua mitä tahansa. Siellä on vihollinen puuttu peliin, niin se puuttuu sinullekin, alkaa kuiskymäkään, joka ette uskossa vielä, että älä kuuntele noita höpinöitä, ei se mitään pelaa. Minä karjaisin täällä, että minä menen minne minä haluan. Pohjalainen on, niin sekin voi joskus sanoa tällä tavalla. Ja etsin parkkipaikkaa Heikin asunnon läheisyydestä ja jälleen sama toistuu. Sä voit vielä kääntyä takaisin. Kukaan ei ole nähnyt, että sä olet täällä. Totta kai mun rauhattomuuskin lisääntyi siinä saman tien sitten, niin että alkoi vähän jännittää se Heikille meno. Ja koputin kuitenkin puoli rohkeasti sitä ovea. Heikki aukaisee oveen ja on yliystävällinen siinä ja kohta me istutaan siinä kahvipöydässä. Ja hän puhuu sitten niitä normaaleita maailma-asioita ja mä ajattelin, että ei tässä mitään pelättävää koko mielessä, että tämä mikä uskovainen ole. Tiesi varmaan minun jännityksen ja vähän olin ketuhäntä kainalossa, että rauhoitti vähän siinä. Sitten hän sanoi, että Ari, kun sä olet oikein rakennusmestari, niin mulla on tämmöinen piirustus täällä sinulle. Että voisitko vähän tutkia sitä? Mä ajattelin, että kyllä mä nyt jotain noista rakennuspiirustuksista vielä ymmärrän. Että anna sitä tänne, mä en ole. Ja siinä olikin erikoinen piirustus. Siinä oli kaksi viivaa alkaa. Ylimmäisen viivan päällä luki, että pelastuksen tie, siellä oli maapallo ja Aatami ja Eeva ja Jeesus ristillä. Alimmaisen viivan päällä luki kadotuksen tie. Ja siinä oli tikkuukkoja, jotka putosi tulimereen, eli helvettiistä päässä. Se tulimerikin oli väritetty punaisiksi. No hän sitten hyvin perusteellisesti selvittää, mikä tämä pelastuksen tie on. Ja sitten selvittää myös, mikä on kadotuksen tie. Ja sitten tulee yllättävä kysymys, niin varmaan arvatte. Kumman tie sinä nyt valitsisit näistä kahdesta tiestä, jos sinä saisit nyt valita? No muut oli kyllä aristettu seinää vasten sinne. Ja mä sanon Heikille, että kuule, ne on henkilökohtaisia asioita, mulla on muutenkin kiire.
Mä tuli vaan poikkeamaan. Et morjens, mä lähen nyt ja lähen kiiruhtamaan sinne ovelle. Mutta hän istui pöydän sillä puolella, missä oli ovi. Hän ehti ennen minua sinne ovia. Siinähän seisoo hääreisi. Minua vähän pitempi mielessä katsoo minua tiukasti silmiä ja sanoo: Ari, haluatko sinä ottaa Jeesuksen henkilökohtaisena vapahtajana vastaan? Vai etkö sinä halua? Vastaus tulee ehkä hyvinkin pian, mutta ehkä puolen sekunnin tai sekunnin kuluttua. Mutta sitä, mitä sitten tapahtuu, hän esitti tämän kysymyksen. Minä selvä järki, mä näin kaksi näkyä. Mulle näytetään vasemmalla puolella pelastuksen tienä, jota uskova lähtee kulkemaan tässä ajassa. Siellä on vaikeuksia, kompastumisia ja niin poispäin, mutta jokainen menee määrätietoisesti sitä tietää eteenpäin oman pyhityselämänsä mukaan. Välillä voidaan kompuroida, mutta jatketaan. Kun mä katsoin sitä helvetin ja sitä kadotuksen tietä ja näin ne kauheudet, mitä oli siellä odotettavissa, niin mä vastasin tälle äänelle, joka ivasi sitä pelastuksen tietä, joka sanoi, että ei pidetä hääppysetä toi pelastuksenkaan tie, se oli noin ivallisella äänellä vielä. Mä vastasin, jos toi helvetti on olemassa, niin tonne minä en ainakaan halua mennä, se on varma. Joo, kiitos Jumala. Sen jälkeen oli aivan hiljaista. Ja sisäinen ääni ikään kuin sanoi, että Ari, nyt sinä olet valitsemassa elämän ja kuoleman väliltä. No, totta kai rakennusmestarilla on sen verran järkeä, on täällä muitakin rakennusmestareja, joita varmaan insinööriä, niin jos on pitää valita elämän ja kuoleman väliltä, niin eiköhän me valita kaikki elämä. Joo. Niin mä sanoin sitten, että tahdon. Heikki sanoi, että no Ari, mennäpäs tuonne olohuoneeseen ja polvistutaanpa nyt Jeesuksen eteen. Mentiin siihen ja olin sen aika tiukka paikka pohjalaiseen mennä polvistelemaan vielä vierassa asunnossa. Mä menin siihen ja polvistuin. Hän sanoi toisaalta, että mä uskon rukous minun perässäni. Rakas taivaallinen Isä, mä otan vastaan sinun anteeksi antamuksesi ja sinun armosi. Ja minä tunnustan sulle, että Jeesus Kristus on Jumalan poika. Hän on kärsinyt ristin kuolema myös minun syntieni tähden. On noussut kolmantena päivänä kuolleesta, hän elää. Ja minä henkilökohtaisesti tahdon luopua entistä syntisestä elämästä ja saatanasta. Ja tahdon seurata Jeesusta. Heikki sanoi, että aamen. Ja minä toistin perässä, aamen. Kuukaan sillä hetkellä meni kuin sähkövirta päästä käsivästä ja selästä läpi. Mä pomppasin ylös ja mä menin painakaulusta auki. Mitä mulla oikein tapahtui? Heikki sanoi rauhoittavasti, että pyhä henki kosketti sinua. Ajattelin, joo, nämä on nyt jotain näitä uskovasti juttuja. Mutta mä tiesin, että jotain merkillistä ja outoa minulle tapahtui. Heikki sanoi, että no Ari, sinä olet nyt tämmöinen uudesti syntynyt pieni uskovainen vauva. Sinun pitää nyt lähteä kasvamaan siinä uskossasi. Mene sinne kristilliseen keskukseen, Harjukatu 2. Siellä julistetaan uudesta evankeliumia, voit siellä kasvaa. Kyllä Jumala sitten johdattaa sinut seurakuntayhteyteen. Ei hän koittanut kaapata mua mihinkään seurakuntaan. Kyllä Jumala johdattaa, hän luotti siihen niin kuin johdattikin. Minä sain sitten mukaan vähän kasettia ja kirjasta ja traktaattia ja aikamoisen nivaskan. Ja kuulkaa, kyllä Jupiteras tuolla sisimmassa, kun melkein ilmoja ja halki kävi lentäjän tie, kun menin kotiin kuulun. Ja mä sanoin vaihdella, että kuule, minä olen tullut uskoon. Vähän aikaa oli hiljasta ja vaimo sanoi, meni nukkumaan siitä. Se oli aamulla aikasi töihin. Mä menin aamulla aikasi töihin sinne halpahalliin. Kuinka Jumalan henki näytti, mitä saastaa siellä oli. Mitä epäsivellisiä lehtiä ja videokasetteja ja harhaoppeja mulla oli myynnissä siellä vielä. Ja kuinka mä otin jätesäkin. Mä luulin, että mä olin yksin siellä ja mä aloin siivoamaan niitä pois. Ei sillä ketään ihmistä ollut. Arvatte varmaan, kuka seurasi perässä koko ajan kuusi. Älä heitä, tuosta kisari 80, noista videokasiteista ja noista 50, noista 30. Ja... mutta minä siivosin pois ja joulukuun viimeinen päivä. Edellisenä päivänä olin tunnustanut Jeesuksen herrakseni, olin luvannut seurata häntä. Tiedättekö, mitä sitten tapahtui? Sitten alkaa koetella otsa tosissaan.
Mm. Oliko se vaan huuto höpinä? Iso lippu laskuja oli maksamatta, mutta rahat oli valmiina. No, sitten tuli henkilökunta, niin mä ajattelin, että nyt lähdetään hoitamaan nuo kaikki laskut pois. On mahtavaa aloittaa vuosi niin kuin puhtaalta pöydältä. Ja lähdin vähän niin kuin puolittain riemun mieli sitten hoitamaan siinä STS:ssä toinen kerros siellä pankki siellä Tikkurilassa. Ja yksi nainen ehti ennen minua sinne kassalle, tunsi mut oikein hyvin ja heitettiin läppää aina siinä. Siinä sitten itse töiden ohessa ja nyt ei tullut kukaan palvelemaan minua, vaikka siinä oli ne kassat tyhjänä ja se oli justiin avattu, mutta tätä naista vaan palveltiin ja tytöt vaan rupatteli siellä taustalla sitten. Ja sitten tämä nainen alkaa olemaan niin valmis ja alkaa tekemään lähtöä, niin mä kuulen sanat, Ari, sano tälle naiselle, että Jeesus rakastaa sinua. Mä kauheista, tämmöstä voi mennä sanomaan, mä niin vastaan, en mä tämmöstä voi mennä sanomaan, mitä noi tytöt ajattelee tuolla, nehän pitää mua hulluna, ei se ole normaalia. Ja siinä mä käyn kamppailua, että sanonko vai enkö sano, nyt se lähtee. Jeesus rakastaa sinua. Mä tokasin se, jotenkin se tuli tuolta ulos kuitenkin, vaikka mä koitin pidätellä ja yks tyttö onkin kurkotti. Kuulikohan oikein, mitä se toi Vuotila sekoilee? Eihän sanonut mitään, mutta mä luin sen hänen kasvoitaan. Ne kysymykset, mitä hänen päässään liikkui. Mä vastasin hänelle, että en mä voinut sille, mitä mun oli pakko sanoa sen. Ja kuka sitten mua vasta hävettää. Mä ajattelin, mä sanoin, tilitä tai kirjoittaa tästä pankista. Se on loppu nyt, ei ikinä tänne enää. Mä vastaan yhden laskun, sen päällimmäisen laskun, että mä pääsin äkkiä sitä tuijotuksesta ja sitä ihmetyksestä, mitä heillä oli, että mä pääsin pois siitä. Mene sinne alakertaan nopeasti ja siellä on toinen pankki. Täällä loppuu pankkisuhde, eikö parempi pois? Mä oon se pankki. Hyppään maasturin selkään ja takaisin halpaalle takapihalle. Ajelen hiljalleen ympyrää siellä. Ja mietin, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Miten mä tällä tavalla sekoilen, laskut on hoitamatta. Pakkohan nämä laskut on hoitaa ja panna asiat niin tärkeysjärjestykseen. Ei muuta kuin uudestaan tuonne keskustaan, vaan nyt etsitään semmoinen pankki, missä kukaan ei tunne mua, missä mä en ole koskaan käynyt. Sillä 99 varmaan kaikki muistatte, niin pankkeja oli vähän joka korttelissa. Oli pientä ja isoja, oli yksi kerroksista ja kaksi kerroksista. On jo ollut viimeinen päivä, että väkeä on paljon liikkeellä ja kuinka ollakaan minä ajaudun SYP eteen, se oli suurin pankki Tikkurilassa. No, parkkipaikka näytti olevan täynnä, mutta siitä justiin yksi auto perutti pois. Mutta katoppas katto mukavasti ja ajan siihen auton ja alan rauhoittumaan jo pikkuhiljaa. Tuonne kun mä tuonne vähän paljouteen menen, niin siellä mä olen sitten omillani jo. Otan oven kaavasta kiinni ja alan aukaisemaan. Hän on pyytänyt kertomaan teille, että Jeesus rakastaa teitä. Kerrat tämä sanoma näille ihmisille tässä pankkisalissa. Mä olen pankin sisäpuolella. Onko tää vierasta kieltä? Mä olen niinku tulkkaan, että hetkinen, mitä tää tarkoittaa? Hän... Siis Jumala on pyytänyt kertomaan näille ihmisille tässä pankkisalissa, että hänen poikansa Jeesus rakastaa heitä. Hetkinen, homma on hoidettu. Tähän tulee peruutus. Minähän sanoin sillä STS:ssä, sillä naisella, että Jeesus rakastaa sinua. Mulle riitti nyt, ei enää minulle tätä näin. Kassoja on, onko 10 vai 15 kassoja. Jokaiselle kassalle on pitkät jonot. Ja kuinka ollenkaan minun katseeni nauriutui siihen parhaaseen paikkaan, missä mun pitäisi olla. Jossakin vaiheessa. Mulla ei mitään käsitystä siitä, kuinka äkkiä se meni se jonotus. Mä vaan muistan sen, että saman tien minä olen jo maksamassa. Käännyn ympäri ja jälleen katse osuu siihen. Se on kuitenkin minun päätettävissä, menenkö minä sinne seinälle vai enkö minä mene. Minä sen kuitenkin päätän. Ja minä käyn siinä taistelua, kuulkaa, ihan niin kuin oikeasti taistelua. Sydän hakkaa varmaan 200 kertaa minuutissa. Nyt tiedän, missä tuntuu teuras elämänsä, kun se aavistaa, että hetkin, että nyt viedään päätä pölkylle. Mutta minä lähdin. Minä vaan lähdin. Vaikka mä tiedän, että nyt kun on heikot jää, niin jossakin putoo. Mutta mä vaan menen. Et jotakin tapahtuu, mutta mä menin tuonne. Mutta kun mä olen puolessa välissä, niin
ihmeellinen rauha, kuinka on laskeutunut sisimpään. Järkeleikä kuin partaveitsi, miten mä hoidan tämän tärkeän asian, millä tavalla, kaikki pitää saada hiljaiseksi. Koko pankkisali täytyy hiljentää. Siinä mä vaadin niin parempikin saalista ja siinä heidän vieressä. Ja mikä se olisi semmoinen sopiva hetki. Sitten mä karjaisen, että anteeksi, että minä häiritsen teidän rauhaanne. Ei siellä mitään rauhaa ollut, mutta vähän niin kuin hengellisyyteen viittävä sana sattui tulemaan rauhaanne. Mutta hiljasta tuli. Jos nuppineula olisi pudotettu näin, niin varmaan jokainen olisi kuullut sen napsahdus. Se kaikki tuijottaa minua. Mä varmaan ajattelin, että mä oon joku pankkiryöstö, että mä juohdan mun pankkiryöstö ja kohta hyppää miehet kassien kanssa, säkkien kanssa tyhjentää kassoja ja onko joku tyttö painanut hälytysnappia. Tällä tavalla mulla yhtäkkiä välähtelee päässyt. No sen hämmästyneen yleisön ja katseen edessä mä nostan käteni ylös. Mä sanon, hän on pyytänyt kertomaan teille, että Jeesus rakastaa teitä. Ja kuulkaa, siihen sanomiseen annettiin rakkautta. Ja sen jälkeen mä kumarasin hyvän kuin kuninkaan lähettiläs. Eihän mä tiennyt, että mä olin siinä vaiheessa kuninkaan lähettiläs. Kävelin rauhallisesti ulos pankkisalista. Ei kukaan huuda minun perääni, ei kukaan ota minua kiinni. Pääsen turvallisesti oven ulkopuolelle. Ja entisenä korkeushyppäjänä vuonna 70 meni se 206. Minä tunnen, että nyt tuli tehtyä semmoinen hyppy, kuulkaa! Sinne 7,5 metrin korkeuteen. Ehkä jos perillä selviä, mitä se tarkoittaa. Kun mä sieltä ylhäältä, minä alan niin liukumaan tällä tavalla näin alas. Vähän mä nousin takaisin ja taas tulee alas. Mä olen tuolla ja mä olen täällä. Sitten mä keskustelen itteni kanssa. Mä kysyn, Ari, mitä sulle on tapahtunut? Miten sä olet tuollainen? Ei ole paikalla psykiatria, eikä pappia, eikä lukkaria, eikä ketään viisata miehiä, eikä naisia. Jotta mä voin mennä kysymykseen, miten mä käyttäydyn näin? Onko mä normaali, onko mä vaarallinen ja muille vai itselleni? Pitääkö mun mennä hoitoon? No nyt mä haluan niinku vastauksia. En mä näin koskaan käyttäytynyt. Mitä mä teen? Mä menin kotiin. Koti on turvallinen paikka. Mä tiesin, että siellä on vihkiraamattu. Ei sitä ollut kyllä avattu, mutta mä tiesin, että vihkiraamattu. Tämä nyt liittyy varmasti tähän raamattuun. Ja mä aivan vähän niinku puolittain vihasena otin sen pois ja lämäytin sen vaan auki. Mikä tuossa punainen jää? Ei. Se on punainen jae, Jeesuksen sana, joka tunnustaa minut sinulaisen herraksi. Se ihminen pelastuu, sanoi Jeesus siinä. No miten se nyt minuun liittyy? Heikin luona oli eilen. Mutta mähän tunnustin Jeesuksen herraksi ja lupasin seurata häntä. Mä sain vastauksen. Mä olen pelastunut, okei, mä olen pelastunut, hyvä on. Mä käännän uudestaan ja jälleen sieltä sinulta löytyy punainen jae. Ja kuka vastaa? Mestari itse, hän vastaa minulle, joka tunnustaa minut ihmisten edessä, sanoi Jeesus. Joka tunnustaa Jeesuksen ihmisten edessä, Jeesus tunnustaa tämän henkilön isän edessä. No joo, se meni vähän heikosti siellä STS:ssä, mutta sehän sitten korjattiin siellä SYP:ssä. Selitän itselle, mitä se meni. Sitten kolmannen kerran minä avain. Kolmas kertahan se on aina, joka niin kuin Tori sanoi sitten. Mä avasin kolmannen kerran ja jälleen oli punainen jae. En tiedä, olisiko ollut vielä neljäskin kerta, mutta se kolmas kerta riitti sitten. Itse Jeesus sanoi, että rauhan minä annan teille, minun rauhani. En minä anna sitä, mitä maailma tarjoaa. Ja sen rauhan minä sain siinä puolivälissä. Kun minä päätin ja sinä päätät, minä päätin lähteä kulkemaan sitä tietä. Ja apu tuli puolessa välissä. Niin se tulee ystävä sinunkin kohdalle, se apu tulee. Eikä tarvitse vaeltaa yksin. Vaan kannattaa mennä voittosaatossa eteenpäin. Mä olen saatu mennä. Vastuksia aina löytyy ja jelupyörämiä koittaa aina härnäsellä harhauttaa. Mutta tämä on se tie, joka perille vie muutaman vuoden sitten tähän perään. Mitä sitten tapahtui halpahallissa? Ei sitä räjäytetty, ei, enkä minä lopettanut sitä. Mä aloin soittaa hengellistä musiikkia. Sitten tulee
alueuutisten ilmoituksen hankkia ja sanoi, no Ari Juotila, minkälaista mainosta laitettaisiin taas nyt ensi viikon lehteen? Ei tarvita enää mitään mainoksia, mä sanon vaan näin. Mutta tuli kuiskaus, Ari, laita semmoinen mainos, olen ottanut Jeesuksen herrakseni liikkeenharjoittaja Ari Juotila alkuvuodessa. Kuule, laitetaanpa tämmönen mainos. Mitä? Oot sä ihan tosissaan? No kyllä. Päätin mielessäni, että vaikka ei tulisi yhtään asiakasta tähän liikkeeseen, niin tämä mainos pätee. Mut kuulkaa, tuli paljon asiakkaita. Ihan oikeesti tuli paljon. No niin mä vättelin sieltä, katsotaan tällä tavalla. Ja siellä oli jokkikin tuli sitten ihan ensimmäisten joukossa. Näin mä tulin uskoon ja uskon tulee monenlaisia, mutta aina kun näistä asioista keskustellaan, niin Jeesukselle täytyy sanoa, että mä tahdon seurata sinua. Ja hän lähtee sitten opastamaan eteenpäin. Ja se on tie, on kysymys sinun iankaikkisesta asuisijastasi. Se ei saa olla siellä helvetin puolella, vaan mieluummin siellä paremmalla puolella. Se on niin helppoa. Se on tahdon niin kuin akautus. Pari.